Ah, oh, Moro! Miten menee? Mulle kuuluu ihan hyvä. Joo, tänään mä pelaan jotain tämmöstä peliä, ku. Mikä tää on? Garry's Mode. Okei. Okay. Start New Game. Okei. Mikä tää Cinema on? ...elokuvat jättää. Voisitko ladata? Mikä tuo ääni on? mulla on Xboxin ohjaan koko ajan mun hiiren päällä? Oho! Harrison Ford is asking, where is my family? No on täällä. <laughs> no ei. The Dark Knight Rises. Eiks tää oo olemassa? Tää elokuva. Tää onks se joku toinen? Toi näytä mun mielestä Batmanilta. Ei Batmanilla ole tommose, tommonen niinku, tai en mä tiedä, mä en kato Batmania. Mun mielestä sille ei ole tommonen lepakon muotoinen tossa silmien kohdassa. Joku, mikä tää on? Onko tää Totoro? Siinä on Japania, mä ymmärrän. Rocky. Tos ihan kiva tilata täältä popcornia, jos täällä vaan, jos täällä niinku vaan olis näitä myyjiä tai... Siis kun ei voi päästä tänne muutenkaan sisälle. Tässä varmaan räjähtää tää paikka, jos täällä on. Mistä nää on tehty? Okei. Okay. Se oli vaan testi. Missä mä nyt on? Mun mielestä on vähän creepy paikka, kun täällä ei... Tuliko pöydästä? Vähän outo ääni. Mikä tää tausta ääni täällä on? Okei. Katsotaan mitä muuta täällä. Kannattaa olla aina ase valmiina. Täällä on joku tämmönen huone, josta ei pääse mihinkään. Okei. Mä en pysty tähtää täällä. Public theater. Ja tänne pitäisi päästä. Tää peli olisi niin hyvä. Tai tää, mikä tää on tää. Mäppi tai joku tää. Tää olisi niin hyvä, jos pääsis johonkin sisälle jopa johonkin elokuva, elokuvateatterin paikkaan. Ja sit siellä olisi jotain. Joku lyhyt elokuva. Se olisi ihan siisti oikeasti. Mä en tiedä onks semmoista. Garry's Modis ja onko se mahdollista. Naisten vessa. Nyt kun täällä ei ole tyyli ketään, niin voi käydä. <laughs> Okei, okay, Bark Souls. Eikö enemmänkin vähän noit miesten julisteita? Kuka tää jätkää? Pääseekö tänne miss... Mitenkään vessa? Onks täällä joku? Tuohon ei minkäänlaista jälkeen. Mac... Mikä? Mac... Mac the Guy, Fuhi, Klopsi, Sunabo... Sunaboli, Chu and Bama. The men who stare at cardboard. Aika pitkä nimi. Mä en tiedä, onko se on ed edes näitä elokuvia olemassa. Kyllä mä luulen, että tää saattaa olla. Ja se mun mielestä tolta näytöt se Batman. Okei, okay, pystytäänkö me... Oho, tästä tää zooma. Oho, kiva. Pääseekö tonne? Se on vähän tylsä paikka. Mutta mitä, mä pystyin ottaa jotain juttui tästä? Okei. Okay. Mikä on gunstick? Ei ole mikään kummallinen lintu. Tuo tänne. Fog Editor NPCs. bullshit. Oh Oli no, aika helppo. Mitäs nytte? Uh, oh shit! Öö, onks mulla mitään asetta tässä? No, nyt tapetaan näitä. Miksi mä ampuu ohi, kun vaikka mä tähtäisin päähän? Ja niin kuin seinää. seinään. Tu tänne. Oh shit. Mikä on silloin päässä? Vittu, toi ei edes näytä chompilta Tää on huijausta. Mistä? vittu! Mitä helvetti? Voisitko kuolla? Mä vihaan noita. Sitten tää on pelottava peli. Tänne ei pitänyt olla mikään kauhuelokuva kauhea kuva vaan. Kauhupeli. Miks näin ei kuole? Mun pitää ottaa RPG. Mä ammun ton kuolijaksi. What? Toi ei kuole. No niin. Mitä vittua? Mistä tuo ääni kuuluu? Kuulitteko se tuon vinkumisen? Vittu! Älä tuot tänne vittu mä En mä tiennyt, että se tulee tänne. Tää oli tässä. Mä en pysty enempää.